kaarti selästä sen verran, että Pasanen pääsee vaparilla jatkamaan peliä. Lindfors ei pääse ohittamaan siinä eräpuolustajaa. Sieltä tulee sitten... Ja sieltä tulee myös ensimmäinen maali. En ehtinyt siinä edes todeta, että Oilers pääsee palloon, kun ensimmäisen maalin iskee... Oilers. Tommi Puustinen. Numero 24. Lindfors iskee näin ei pääse ohittamaan siinä eräpuolustajaa. Sieltä tulee sitten 1-0 johtoon. Ja sieltä tulee myös ensimmäinen maali. En ehtinyt siinä huomaamaan, että tuli tuo maali. Tässä nähdään, Puustinen pääsee katkoille. Katsoanko vetopaikkaa, antaa pallon vielä rauhoittua siihen maalaan ja maahan ja viimeistelee Laakson ohi 1-0. Siinä tuli kyllä ehkä jotenkin todella helposti tuo maali. Todella sekava tilanne. Pallo pysähtyy siihen Puustisen eteen ja tämä viimeistelee. Tommi Puustinen siinä iskee itse asiassa ensimmäisen playoff-maalinsa urallaan, joten tärkeään paikkaan tuli tuo maali ja voi olla henkisesti tärkeää, kun sieltä sitten Puska tasoittaa. Eipä kestä kauaa. Perttu Puska, hieno poikittaissyöttö. Nyt menee ehkä pikkuisen helposti, vaikka se poikittaisliikkeestä tietysti hankala tuo torjuminen on suorittaa, niin Kaltiaiselle tuo osuma. Siinä oli hieman epätietoisuutta Oilersilla, että mitäs tämä tilanne otetaan, ei otettu mitenkään. Tässä nähdään, miten tuo tilanne pääsee syntymään. Lankinen voittaa hienosti siellä kulmassa. Kaksinkamppailu, Tommi Aron syöttää. Nopeasti pallo liikkuu mieheltä toisella ja Perttu Puska lopulta sitten Tommi Aron syötöstä. Tässä Rosendahl, pieni syöttö Arolle. Arolta hieno poikittaa syöttö. Siihen ei pääse Oilers hyökkää väliin. Näin 1-1. Vähän reilut 2 minuuttia on ottelua pelattu. Kaikki muut hänen kentästään jo vaihtoon päässeet. Aro. Rosendahl, nyt on hyvä karvaus Oilersilla. Fischner ahdistaa Rosendahlia ja huolimaton syöttö Markkeliin, lähtee ampumaan ja ampuu maalin. Siinä oli todella huolimaton syöttö eräpuolustajalta. Oliko se Mikko Pasanen joka tapauksessa. Rasmus Markkeliin vie ajassa 6.25 Oilersin nyt 2-1 johtoon. Vähän samantyyppinen maali toisaalta kuin tuo Oilersin ensimmäinen. Ei siinä varsinaista rakentelua ollut taustalla. Hyvä karvaus toki siellä. Fischner ahdistaa kulmassa Rosendahl ja Rosendahl antaa siihen keskelle Pasaselle, joka vaan yrittää huiskaista pallon ja huiskaisee sen suoraan Rasmus Markkeliinille. Ja täytyy sanoa, että tuossa on sen verran miestä edessä. Markkeliinin laukaus on suhteellisen hyvä tuonne tolpan juureen. Tästä kulmasta me varmasti näemme sen hyvin. Ei siinä Laakso ehdi mitään tekemään. Tommi Aroki on siellä istunut peittoasennossa jo toista 10 sekuntia. Manu Teerähän on varmasti yksi Suomen menestyneimpiä junioriseuroja. Loistavasti pelattu tilanne. Kaltiainen on hereillä. Siinä nätisti syöttää Tommi Rosendahl poikittaa syötän Lauri Kapaselle, joka pääsee ampumaan ehkä pikkusen hankalasta asemasta. Siihen pääsee hyvin eräpelaajista Kosola. Iiskola nyt löytyy hienosti Strömstedt. Vieläkö syöttää? Kyllä syöttää, mutta Jolma ei pysty sivuverkkoa lähemmäksi palloa toimittamaan. Hienosti rakennettu tilanne. Iiskola näkee Strömstedt, joka ei pääse siinä ihan suoraan syötöstä ampumaan ja kääntää vielä Jolmalle vähän pieneen kulmaan. Siinä on sitten Oilersin 3-1 maali. Kyllä. Teemu Suomalainen iskee ajassa 11.52 Oilersin 3-1 johtoon. Nyt tässä nähdään kyllä todella klassinen tilanne. Siellä on Mikko Jolmalla ensin eräpelaajista hieno maalinteko paikka, ei maalia, ja sen jälkeen Oilersin todella nopea vastahyökkäys ja siitä sitten Teemu Suomalainen. Tässähän ensin ohittaa hienosti puolustajaan, käyttää pallon Lindforsilla ja Lindfors heittää tuohon se pikkusyötön ja Suomalainen kyllä ilman muuta tämän maalin arkkitehti. Hän ensin voittaa siinä Janne Salosen, jota ei kyllä kaksinkappelussa kovin moni voita. Se paini sitten pallon Tom Strömstedtiltä. Puustinen pikkusen liian kova ja näin ei Lindfors pääse tuosta maalin eteen puskemaan. Hyvin tulee kuitenkin sieltä esiin Lindfors. Häntä tulee ottamaan sitten Suomalainen. Sieltä lähtee Vardin laukaus ja Suomalainen iskee toisen maalinsa tähän otteluun. Hienosti hän seuraa tuo Oliver Vardin laukauksen reboundin. Ja näinkö tässä nyt sitten käy, että Oilers menee menojaan. Todella tehokkaasti se iskee näistä maalipaikoistaan. 13.52 pelattu ottelu ensimmäistä erää. Ja Teemu Suomalainen vie joukkueensa nyt jo 4-1 johtoon. Toisaalta ei tässä nyt kannata Oilersissa nuolaista ennen kuin tipahtaa, kuten kliseisesti sanotaan. Vielä tuossa aivan runkosarjan lopulla se johti täällä esimerkiksi Turun palloseura aika selvästi. Ja vielä tuli palloseura takatasoihin. Kuten kaikki tietävät, niin tässä lajissa maaleja tulee nopeasti, niin kuin nyt on nähty. Ja nyt sitten varmasti voitaisiin todeta, kuten monesti tällaisessa tilanteessa tulee todettu, että seuraava maalin merkitys on iso, mikäli Oilers 5-1 johtoon menee, niin se on kyllä vahvasti kiinni
ottelun voitossa ja siinä kuin pyynnöstä Sylvester Raikamo vie joukkueensa 5-1 johtoon, kun 5-55 on pelattu ottelun toista erää. Olipa hieno laukaus, lyhyt kantti aivan vasempaan ylänurkkaan paukahtaa tuo Sylvester Raikamon näiden playoffien avausmaali tässä. Pajukoskelle siitä varmasti syöttöpiste, hän tiputtaa siihen Raikamolle ja Raikamolla on tilaa kyllä mielin määrin. No jaa, ei kyllä se taisi olla Tom Strömstein, joka siinä haki Jussi Kosolaa ja tuon haistaa erinomaisesti Sylvester Raikamo. Kyllä se nimenomaan on näin, Tom Strömstein tiputtaa aivan suoraan siihen tarjottimelle Sylvester Raikamolle ja tuon tasainen maalintekijä ei tuollaisesta paikasta kyllä kovin usein erehdy. Toiveikas laukaus siihen hehti hyvin Tommi Aro Peitolle. Niin kuten sanottu, ei ole pelkästään ne hyökkäysvoittoinen tämä Oilersin joukkue, vaan tällä hetkellä erittäin hyvin puolustava, taisteleva. Hienosti kääntää Olkkonen ja siinäkö Fischer iskee? Kyllä iskee joukkueensa 6-1 johtoon. Nyt on vahvasti Oilers kyllä tullut tähän ensimmäiseen puolivälierään otteluun. 7.31 pelattu ottelun toista erää. Kasper Fischer vie joukkueensa jo 6-1 johtoon. Olipa hienosti pelattu jälleen tuokin tilanne. Tässä nähdään Vardy, Olkkonen ja sitten Kasper Fischer on kyllä kylmän viileä viimeistely. Tässä nähdään Olkkonen todella taitavasti ottaa siinä miehen itseensä ja Fischer sama tilanne kuin tuossa äsken, jos Fischerin ja Sylvester Raikamon tasoisille pelaajille antaa tuon verran tilaa, niin kyllä heidän viimeistelutaitonsa on käsittämätön. Tommi Puustiselta nyt huolimaton ja Tuure Ailio pääsee syöttämään Passaselle ja siinä on kavennusmaali. Siinä on kavennusmaali. Sen iskeen eräpelaajista. Nyt kentälle tullut Tomi Paliin kyllä joo, että, eli tuossa aika lisällä sen verran tehtiin miehistömuutoksia, että kokoonpanon ulkopuolella on ollut Tomi Paliin iskee tässä maalin. Tässä Tuure Ailio, Mikko Pasanen heittää maalin eteen ja Tomi Paliin ensimmäisellä kosketuksella iskee heti maaliin. Ja olisiko hänestä sitten sateentekijäksi ja tasoittajaksi tähän eräpeliin? Siinä pelaa Nurminen, pelaa pikkuisen löysästi ja se riittää Pasaselta. Taitava suoritus siihen maalin eteen ja myöhässä on myös Tommi Puustinen. Puska laukaus kuitenkin ohi maalin. Fischer ampuu, mutta nyt on oma mies Markus Kolström edessä. Fischer saa kuitenkin pallon antaa sitten Markus Olkkoselle, joka rystyllä tippaa pallon maaliin. 7-2 johtaa nyt Esport Oilers, kun 11.29 on pelattu ottelun toista erää. Olipa hieno viimeistely Olkkoselta. Kyllä Olkkonen on ollut hyvä lisä tähän, kun hän kesken kauden tuolta tätä nähdään vielä rystyllä. Hieno sijoitus sinne vasemman tolpan juureen. Siinä ei ihan riitä. Tuo muuten jäi minulta huomaamatta, että siellä on Teemu Kortelainen todellakin tullut maaliin. Hän tuli tuossa, mies huilasi aika pitkään jo. Ja nyt on sitten jälleen tässä erässä, tässä ottelussa pelannut. Tietysti sekin on mahdollista, kun ottelu nyt. Mutta meinasin juuri sanoa, kun ottelu on ratkennut, mutta ei se todellakaan ole ratkennut. Janne Salonen iskee erään kolmannen maalin, kun 13.43 on pelattu. Tärkeä maali Janne Saloselta. Ei tietenkään ottelu mitään ratkennut ole, mutta tässä tilanteessa ehkä pikkusen voi huilittaa noita ykkösmiehiä. Sen on ehkä Oiles tehnyt. Tässä nähdään Rosendahl. Siitä löytyy Janne Salonen ja hyvä laukaus oikean tolpan juureen. Nyt ei ole Joonas Kautiainen ihan hereillä. Toki laukaus on hyvä, on se hyvä. Ja siellä on omiakin miehiä maali edessä vähän häiritsemässä. Hyvin löytää Rosendahl tässä vaikealla itse asiassa syötöllä. Mä on Salosen, joka ottaa syötön taitavasti haltuun ja ampuu hienosti. Nyt siellä on sitten erä sellaisessa. Tässä on hieman vaihdeltu tosiaan, että siellä on Rosendahl, Kapanen. Ja oikeastaan mitä tässä on käynyt, niin on se, että Jussi Kosola tekee maalin. Jussi Kosola ulottuu tuohon palloon. Siinä ei puolustus ollut hereillä ja nyt kun tilanne on 7-4, niin kyllä tässä hieman kaduttaa, että on tullut jo pisteet aikaisemmin jaettua. Nyt erä on erittäin hyvin pelissä jälleen mukana. Kapanen heittää maalin eteen Jussi Kosola ja on kyllä taitava suoritus tuo Kosola maali. Tässä katsokaa. Hienosti nousee puolustajan paikaltaan Jussi Kosola ja siinä ei Teemu Suomalainen saa häntä puolustettua. Erinomainen maali. Varmasti harjoiteltu kuvio ja kyllä tuo Kapasen syöttökin on maaginen ja sieltä Kaltiaisen puikoista uittaa Jussi Kosola. Puhu, että mies minuutteja olisi siellä pelannut sekunteja ehkä kuitenkin. Tomi Aro. Perttu Puska. Aro. Lankinen. Kapanen. Ja lähteekö sitten Aro laukaus? Lähtee suoraan syötöstä ja se lähtee maaliin. Hienosti pelattu tilanne. Lankinen tyhjentää tuosta tilanne. Syöttää Kapaselle ja Kapanen antaa
antaa mukavasti aikaa tulle Tommi Aaron kovalle suoraan syötöstä lähteneelle lyöntilaukaukselle. Ja näin, kun 3-11 on pelattu ottelun kolmatta erää, Tommi Aaro tasoittaa tässä Lankinen Kapaselle, sen jälkeen hän tyhjentää tilanne ja Kapanen syöttää ja Tommi Aaro laukaisee hirmuisen kovan laukauksen. Hieno on kyllä Tommi Aaron laukaus siinä. Eikä Altianen yksinkertaisesti voi mitään. Tästä kulmasta varmasti nähdään, minkä verran tuossa on maskia. Kyllä siinä hyvä maskin tekee muun muassa Tommi Palin tuossa. Talvitie lähtee ampumaan. Loistava peitto Lauri Kapaselta ja nyt iskee Oilers vastaan. Anteeksi, erä tietysti. Janne Salonen ampuu vaaraisen laukauksen ja Mikko Jolma. Nyt hän onnistuu siinä maalinteossa. Yksitoista 50. Jolma on mies paikallaan. Kaventaa 6-7. Siinä oli Kaltiaiselta ensimmäiseen vetoon hieno torjunta, mutta toista hän ei enää pystynyt estämään, vaan siellä maalin edessä Jolma, Mikko Jolma, joka on muutaman kerran tässä ottelussa päässyt kokeilemaan Kaltiaisen refleksejä. Tällä kertaa ne refleksit eivät riitä Jolman nopeuteen. Salonen ampuu ja hyvin on Jolma reboundissa. Vaarallinen on tuo ja vaikea on tuo. Tässä näette Salosen laukaus, Kartinen ehdi peittää, Kaltiainen torjuu etensä. Ja Mikko Jolma on iskemässä karat sisään. 11.50 pelattu. Ja Tapanilan erään 6. maali. Tuon tilanteen 4 minuuttia ottelun kolmatta erää jäljellä Tommi Aaro pallossa. Puska jo löytyy sieltä kulmasta, hän painii Patrick Wardin kanssa. Tommi Aaro, Iiro Lankinen ja kovia minuutteja. Pelaavat nyt Iiro Lankinen, joka syöttää Perttu Puskan mailaan ja siitä Puska ei oikeastaan joudu mitään tekemään, kun pallo kimpoaa tuosta maaliin. 7-7, kun 16-18 on pelattu. Siinä Iiro Lankinen näyttää kyllä todellista pelisilmää. Lähtee hakemaan tuollaista pientä kanttia ja kääntää sen sittenkin syöttöksi. Tässä nähdään aivan loistava syöttö ja onpa hieno Perttu Puskan viimeistely. Ilmiömäinen maali suoraan sanottuna. Siinä mies on sen verran vapaana. Ja olihan tuossa ehkä pikkusen onneakin mukana, mutta joka tapauksessa 99 kertaa 100 voittaa nuo juoksupallot. Talvitie, loistava syöttö Raikamolle. Miksei Raikamo anna maalin eteen, antaa vielä sinne Talvitielle, joka syöttää Perttu Pajukoskelle. Ja tämä on se mies, joka ratkaisee tämän ensimmäisen puolivälierä ottelun täällä Tapiolassa. Perttu Pajukoski Ilari Talvitien syötöstä ja vahvaa henkistä kanttia osoittaa nyt Oilers. Se oli jo voittavassa otteluun, erä tulee mukaan ja vielä jostain tämä voitotahto kaivettiin. Katsotaan siinä, Raikamo hakee Pajukoskea, pallo karkaa Ilari Talvitielle ja Talvitie toimittaa Pajukoskelle. Ja Pajukoski suurten ratkaisujen mies rystyllä ohi Tommi Rosendahlin, ohi Teemu Kortelaisen ja näin. Jatkoajalla 8-7 voittaa Esport Oilers täällä Tapiolassa tämän ensimmäisen puolivälin ottelun.